Mikä saa sinut tulemaan paikalle? No tää hiihto ja hiihtäminen talvella ulkona oleminen, se on niinku tosi jees. Ja on totta kai, siis Finlandia hiihto on minun kotikaupungin tapahtumani senkin takia. Paras muistasi? No ehkä paras muisto, mä sanoisin, että se ihan ensimmäinen Finlandia, se oli vuonna 1978, kun lähdettiin katuman jäältä ja vettä oli nilkkaan asti ja ajattelin, että en ikinä selviä Lahteen. Mutta oli niin hyvä kunto, että 9,5 tuntia meni ja selvisi.